Muista puhdistaa monot aina ennen suksien jalkaan laittoa. Lumet saat pois vaikka kopistamalla monoja siteisiin. Sukset saa jalkaan laittamalla ensin varpaat ja sitten painamalla kantapäätä. Sukset saat pois jalasta painamalla takasiteestä ja nostamalla jalkaa samaan aikaan. Ensimmäisenä on hyvä harjoitella potkuttelua. Seiso rohkeasti suksen päällä, ei haittaa vaikka välillä menisit nurin.